Mikäs aarre se tää nyt sitten on? En tiedä kuuleeko täällä yhtään mitään. Mä kyllä yhtään tiedä mitä sillä tehdään. Komia kadetti se on. Saa siitä ainakin hyvän tuulilasin ja takalasin ja pääosin pelleiltäänkin aika hyvää. Vaikka sitten joku innostuisi sitten. Esimerkiksi jokamiesluokan kilpa-autoa rakentelemaan joskus tai katsotaan, aika näyttää. Levätköön tovin rauhassa siinä. Joo, nyt alkaa olla Sierra hyvällä mallilla. Huittisten kisaa varten, eli tonne, niin sieltä Ronja ja Eemeli sit kiskasee tällä. Ja oikeastaan lepposta sunnuntaipäivän nysväämistä on ollut tää päivä. Että rattiakselia vähän tuettiin lisää naskariverkkoa ja penkkiä kiinni ja vyöt molemmille kuskeille. Säädettiin ne maat vyöt ja vanteet on näyttelykunnossa oikein, kun siihen edellisen päivän mennään sitten sinne Huittisten hullun yön tapahtumaan esittelee näitä kalustoja. Sitten seuraava päivä heti on toi kisa Huittisissa, eli tulkaas kaikki sinne sit kanssa. Kattelee ja kannustaa. Sitten toinen rakkinen on saatu sellainen hyvälle mallille, että siinä ei ole enää nyt sitten juuri mitään, että se penkki hiukan on jo hollilla ja tärkein paikkaa sitten Eemeli ja Ronja kattoo sille, niin päästään koittamaan testit sillä, että miten nyt sitten pelaa vai vieläkö joudutaan jotain tekniikkapuoleen tekemään, mutta ei takai. Elikkä se on sitten siinä toukokuun lopussa heti, eli viimeinen viikonloppu toukokuuta on se Äetsän järjestämä EVK-sarjan kisa Huittisten radalla kanssa. Tällä sitten noin kaksikko ruopii siellä ja katsotaan, nyt on hiukan vielä kahden vaiheella, että mahtaisiko sitä vanhana köpönä innostua itsekin kiskaseen sen seniorit siellä sitten. Mikäli se on sunnuntain viimeisiä luokkeja ja toi värkki sit vielä pelailee, niin ehkäpä. Mitäs täällä tänään tehdään? Harjoitetaan kilvan ajoa. Mikäs on fiilikset? Ei tiedä vielä. Katsotaan sit kun lyö haalarit päälle. Aivan. Katsoo nyt kuinka pahasti Ronja kaataakin tän tuo naisisa, niin tietää vähän sitten, että onko mahdollisuutta saada vielä kuntoon. No. En kaada. Kun meillä on se riski, kun tässä on Ronja ja Laura samassa lähössä, niin ne rupeaa kuitenkin tappelemaan siellä. Niin. Ei, me ajetaan vaan yhdessä penkalle ja vetää painiksi siellä penkan päällä. Joo, Sierran katolla. Joo. Se on oikein. Ja sitten on enää Volvot jäljellä. Jep. Ja Lehtonen on kärjessä. Näin kakkospaikalla Mansikkamäki, kolmospaikalla Ronja Järvi. Sitten on Viinielosta ja Laura Suomista.
Ja nelospaikalla Roni ja Järvinen. Nyt kärki vaihtuu. Mäkelä, Kallio. Edelleen kolmospaikalla on Tuominen. Ja Roni ja Järvi siinä kävi niittohommissa. Otti vähän turhan ahneksien tuo sisällä ja näin on sitten ruoho leikattu. Saarisen AP tykkää, ei tarvitse tuota rimmerillä vedellä vähän aikaa. Valna Tuominen. Ja nyt kolmospaikka vaihtuu ja sitten tulee Roni ja Järvi. Näin Tuominen tipahtaa nelospaikalle. Marjamäe Saari on edelleen vitospaikalla. Ja Tuomisella jatketaan IA Motorpedia. Kivettynyt puu vuottaa ikää. Rauma lausustelee. Edustaa Rauman urheiluautoilijoita. Nosto Elonen Kirvelä iskä. Ja kolmospaikalla on Jenna Leino. Nyt tipahtaa nelospaikalle, sieltä tulee Kukkonen, menee 2 ohi ja nousee jo 2. Se on finaalipaikka, jos tuo pysyy. Ja nyt lähtee räpylästä, 1 laites oli yli. Sijoituskarsinta lähtö ja nuorten sijoituskarsinnassa kaava sama. Santa Huhta ottaa kärkipaikan Kurreista. Se on Joni Kurri menee kakkospaikalle. Jarno Järvi 20. Tiu on kolmospaikalla ja nelospaikalla on Kukkonen. Ja nyt kyllä menetään Kukkonen 1 sijoituksen. Sen näkee jo kautta ottaa takaisin. Roni ja Järvi kuittaa. No nyt menee sitten jälleen pasmat sekaisin, mutta kyllä vaan siellä ei Kukkonen periksi. Ja nyt Järven Ronja matkusti vähän aikaa. Järvi on 3. Kukkonen 4. Hyvä Kurri on sitten vitospaikalla ja nyt lähtee heittämään.
kakkospaikan. Ei ota enää siellä, nimittäin nyt piirretään porukalta ja Rekolan Pasi pesee 4 paketin ja nousee kakkospaikalle. Se oli Pasilta upea temppu. Ensin Rekola ja sitten on 1 kappale kaatoja. Köyttämään. Olipa tapahtuma rikas lähtö, oli Kallaton se oli kyllä jalavikolta upea ja toivottaa hyvää kesäpäivää kaikille. Radalta 5 numerolla 4 Joni Setälä Leppällä UAVV Kupla-alueelta, jossa Joni keskeyttää toivottavasti taas pääsee 31 Samuli Saarella, Sassamalla Torreili ja Soikola Reissi. Katsoa 4 jaksaa, 5 on laulukuorossa. Ja tässä tehdään sitten nippuratkaisua ja ne ovat Elisa Ukkonen 1, joka siihen jäi. Ottiin sinne jäi myöskin Jere Järvinen kumppani. Tärkein menee se täällä kakkospaikalla on Saarela. Ja 4. paikalla on tässä vaiheessa käydä näitä muita asioita läpi, niin alkaakin tapahtua tuolla radalla, eli näin on 4. paikka vaihtunut, ei ole enää Jere Järvisellä, ja Jerelle lisää jo
sekä Saarela. Ja sitten tuo nelospaikka Esko Sarvinantainen sitten ollaan joka harrastaa myös sisällä. Ja siellä on paljon oli niin pitkä perä, että kun vaikka kakkosella, niin täälläkin oltaisiin joku ikisen APC. Heiluuko hyvä vai huono vai hyvin huono. Ja ei tiedä vielä kummasta päin käy. Sieltä on nimittäin tulossa Rekola ja Rekola ottaa kakkospaikan. No jälleen on kallion päällä. Siellä on Tekka Poonen on tulossa seuraan ja jää pussin perään pohjalle. Pääsee irti siitä ja nyt on Saarela tulossa. Ja näin Saarela on kolmospaikalla ja nyt sitten tulee paukkua, kusua. Ja monta nimeä on rakkaalla Lappella, näin sitten Kalliopää pyörättää ja nyt näyttää olevan touhuttu hänen kannalta. Joo, kyllä. Siellä on rengas. Ja molemmat on rengas. Joo, kuin keskeyttämätön. Kerro mitä tapahtui. Tuli Ahadasta. Tai semisä nyt niin kolmospisteellä siinä meni yhden kuplan takana ulkoon ja kupla pyörähti siihen, ei kerennyt väistää, niin nappasi toi etupyörä kuplan perseeseen. Hammastanko kierroon ja raidetangon pääkierroon. Vaikuttaa sille, että vielä päästään EVK:ssa suhaamaan. Se olisi positiivista. Tsemppiä. Thanks. Juppoon. Täytyy se ottaa se alapallo. Mikä ruuvari se? Tulee tupla video sinne. Täytyy se alapallo juottaa ensi auki, et saa tosta vitun vakaajasta. Ei voi. No saaks siihen kyllä se sieltä pyörii. Onhan se minkä kokoinen, 21, 19. Koita otaan. Vitu on. Onko se 19? Tässä olisi... Mikä tämä on? 19. Juu. Toi oli saatana 21. No kun mä väitin, että se on 21. Se ei sit ollut. Ei se on muuten hyvä, että mä avasin ton. Erinäisiä. Toi. Pala, äpälälälälä. Saadaanko niistä silloin sokkia sieltäkään? No kyllä ne on niin vittu kyllä, kun valitaan niin saatana. Miksi mä vedetä totakin rälläkällä pois? Se on nopeampi vai? Niin se rälläkkämies meni, kun mä en saa tähän alarit päällä mitään. Vedetään vittu poikki toi alapallo. Niin. Alapallo, juu.
Mitäs te nyt vaihdatte? Halatuki vaihdatte. Mitä? Onko se jollekin mahtuu? Tää saa nyt väännettyä aika lailla mihin suuntaan voi. Täältä on hyvä vetää. Sieltä puolella. Se on vähän paremmin tilaa. Vedän mä sen tosta yläpuolelta. Joo, moottorin kohtaan. Leko. Joo, muuten näköjään on Väärän puolinen vai? ei ku Niin ne on siellä välissä. katsoin vaan noita vanhoja paloja. Tää ihan oikeenlainen. Onks uutta polttia jos saatana kun toi Mikä pultti? Kymppi pultti. Menee Helminen. Kakkospaikan ottaa Isotuiskun Ville ja nyt Ville ottaa tuon toisen linjan ja menettää yhden sijoituksen. Anttila ottaa kakkospaikan ja nelospaikalla on Jani Korteliini. Ja nyt tipahtaa vitospaikan. Mikäs siellä ei? Nyt on Ville Isotuiskulla. Nyt on 23 varonia. Ja nyt tulee tuossa ja se on Hartsapa ja Fiesta, millä ajellaan ja ei muuta kuin yksi kierros vielä. Ja Helmisen Eetu siellä ajellaan. Eli näin, sitten Ville ja uskon, että ei yhtään päästele tässäkään. Mattila Mikko, Tarvottu, Maavuutta. Välieriin menevä keräily, eli ollaan lähdössä numero 3. 40 Jari Kiittumäki, Satakunnan Ulakolla, Kurku Volvotteri 2, Saku Kalevio. Voi vittu sen.
paikalla Jussi Tuominen. Ja nyt on vähän erilaisia ratkaisuja. Saat nähdä, miten tuolta suma selviää. Ja se on Valtteri Rekola, joka on kärkipaikalla. Jussi Tuominen on kakkospaikalla. Hassani. Siinä on rätynyt jäänyt vähän mottiin ja siinä saattaa käydä niin, että käy huonosti. Ja Myllymäen Tuomas, hän haittaa noista, mutta nyt on Tuomas puolestaan motissa. Siinä Mika Räty on sitä mieltä, että nyt saat samaa lääkettä maistella. Pääs nyt kilpailijapariskuntaan, että millainen tää päivä sujuu. Mun päivä alku hienosti ja loppupäin päivästä. Mulla aika sama. Alkuerä oli komia ajoja. Sitten yleisen semissä niin hammastanko solmuun, raidetangon pää ja tukivatsi solmuun. Ja ne nyt saatiin nippuun ja EVK alkueränsä niin kakkoselle rykästänsä niin ei mennyt päälle ja sitten ei löytynyt ykköstä niin Laatikosta. joku paskona. Laatikosta jotain paskaksi. Ronjan sitten jatku, miten se? Siitä meni raidetanko solmuun ja en tiedä. Ei tiedä ole mitään muuta ongelmaa siinä on, mutta pyörät on ainakin ihan solmussa. Penkoilla kävit vähän juu. Niin tässä EVK:ssa nyt juu. Juu. Naisissa mä olin 11. Niin 11 se oli ihan ok sijoituksille siinä. Kartaani pelillä. Jep. Kartaani Mimmi, vähän niin kuin oot. Kyllä. Mä näistä etuvetystä oikein välitä. Joo. Selvä. Ja sitten ton sä ajoit jo yleisön ajoit Volvolla, niin miten se? Se oli jo vaan aika hyvin mä pysyin siellä muiden perässä tai sellaista. Mä ajattelin, mä jännityttää, että millaikohan mahdan pysyä perässä niin kuin isojen miesten joukossa, mutta aika hyvin mä siellä pysyin. Joo. Se oli vaan semmoista niinku, että käydään katsomassa vähän kuiluja asia oikeasti tarvitsisi ajaa. Niin. Mitä te meinaatte? Onko into teillä reerailla laatikkoa, jos sieltä on vaan se, että sen saisi vaihdettua helposti ton palikan tosta, te tarvitse minkä laatikkoon remonttiin, niin meinaatteko koittaa ja lähdetäänkö Honkajoelle helatorstaina ajeleen Sierralla? Ai sitä vois. Kyllä mä usein sitä kun vaan tää meidän kantaa, että lähdetään. Niin, että yhdessä ruuvaatte ja kerkeekö huoltopäällikkö hommiin? En ole täysin varma. Mahdollisesti. Tässä huomenissa ja alkuviikosta. Kun torstaina se on, niin ei siihen kovin montaa päivää ole. Täytyy varmaan ennakkoon ilmoittautua tässä nyt sit jo huomenna varmaan. Tuumaillaan vähän aikaa. Jaahas, sitä ollaan huittisten räminöistä selviydytty tänne Vampulan tallille ja tosiaan keksittiin oikein hyvä idea, että lähdetään helatorstaina ajelee tällä räpsällä ja etupäässä täytyy nyt hammastanko vaihtaa, mutta sitten tää suurempi ongelma niin on meiltä puuttuu ykkös- ja kakkosvaihteet. Roni availee siellä kartaanin pultteja, kun tarkoitus oli alun perin ihan vaan, että avataan tästä päällipuolelta toi laatikon kansi pois, että epäillään, että siellä on siirtäjä haarukassa vaan vikaa, mutta on vähän semmonen tärisiä kun käy ja epäilys on vauhtipyörässä ja sit mulla vähän tuntuu, että kytkin luistaa siinä kun lähtöviivalla vaihdepäällä kaasuttelee, niin tuntuu, että haluaa vähän luistahtaa, niin otetaan se pois, kun se nyt mikään iso homma on. Saadaan vähän lisää stressiä tähän touhuun, että tuleeko se kuntoon vai ei. Jos siellä on ihan kaikki kaput, seivästetään toi tosta mahdollisesti sitten sinne kisoihin. Katsotaan. Vaatii vähän maalia ja penkkiä ja testiä ja kaikkea semmoista kivaa pientä. Katsotaan mitä tulee. Joo, laatikon irrotus edistyy ja meillä on tää hyvä hyöty tässä, että Roni on näin saatanan pieni, niin se mahtuu tonne kaikkiin väleihin vääntelemään noita pultteja.
Joo, laatikko on pian irti, enää pari pulttia, niin päästään availemaan ja näkee mitä se sisältää. Jaahan laatikko saatu sierasta pois ja vika löytyy ykkös-kakkos siirtäen tosta haarukasta. Tuolla näkyy pohjalla nuo, mikä liian oikealta nimeltään onkaan. Ja Erota se! sitten kun ei löytynyt vaihteita, niin mä väkisin koitin saada vaihteita päälle, niin ottanut vähän kiinni rattaaseen sieltä sun teeltä tämä haarukka. Niin meillä on tossa toi yksi purettu 4/7 laatikko, niin otetaan haarukka siitä ja noi tassuttimet vai mikä liian onkaan. Niin laitetaan ne, niin sit pitäis löytyä taas vaihteet. Joo. Kytki-asetelma on otettu pois. Asetelma saanut mukavasti öljyä ja kytkin on mitä on ja vauhtipyörä on öljystä peitossa ja tuolla noin, mistäs toi tuolta? Kampiakselin takastefa paskana. Sen takia meillä kytkin luisti. Jep. No niin, sunnuntai-päivä ja laatikko on menossa nippuun päin, ei muuta kuin odotella, että saapuu liimaa, niin saadaan kansi päälle. Niin laatikko olisi ready. Kytkin tulee huomenna maanantaina tai sitten tiistaina. Tässä nyt Ronia nyppäs ton. Tai sano sä, mitä sä nyt teet. Tai teit. Mä revein sieltä tämän Kampiakselin tefan pois. Pistän uuden sit kun se tulee. Joo, se vuosi, niin se on nyt pois. Ja mä revin sitten hammastangon, niin on se kyllä vähän tosta noin notkollaan, niin ei se ihan ihme, että se vähän tökki se ohjaus. Niin on sekin sitten irti ja odottaa, että uusi saapuu. Ehkä me torstaina ajetaan. Kyllä kai. Katsotaan. Joo, nyt on uuden hammastangon asennus aloitettu ja Ronia vaihtaa sinne takaa Stefan, mutta silloin on täällä hyvä kolo, missä ihmisen on oikein lutusa olla. Tää tarvitsisi olla ihan pikkasen leveä, mitä on kartanituntelia, että täällä mahtuisi ihminen olemaan. Näin on. Onneksi on pieniä ihmisiä olemassa. Jaaha. Maanantai-päivä. Motivaatio täys 0. Pakko painaa, jos haluaa kilpaa ajaa. No, se olisi sitten vauhtipyörän asennusta ja kopan koppulointia siihen asti, että niin kytkin paketti saapuu, mutta otetaan tosta yksi motivaatio limsa, niin jaksaa taas. Ampulan tallilla on kova meininki ollut päällä, vaikka motivaatio on välttämättä kauheasti joskaan välillä, mutta polte ajamaan on kova, niin silloin on puuhattava. Joo, ei se niin herkkua ja ruuvaaminen ole kyllä itselläkään ollut. Mitäs täällä on tehty? Sä oot vauhtipyörän nyt oot pistänyt kiinni. Vauhtipyörä juu laitettiin niin. Tai no niin, tänään muuta on tapahtunutkaan vielä, kun vauhtipyörä on. Niin, töistä tullut vasta. Pientä oikomishommaa tässä tehnyt. Nyt saapu kytkin, niin saa ruveta sitä sit asentamaan ja sit tunkea ton laatikon koloonsa. Lautamäen valikoimista löytyy. Kytkin onneksi hyllystä, niin ei tullut sellainen meinas päälle. Et mistä semmonen tähän hättää? Juu, ja laatikko on nipussa. Samalla Lautamäellä tuli nokka, jos on sitä ladan kaunokaista varten odottamassa sitten, mitä tuossa aikaisemmissa videoissa oli siitä oltu vähän tiivisteitä. Tähän tässä nyt sit muuta. Niin, tuo hammastankokin on paikallaan sijojuu ja uusi. Siinä voi jotain pientä säätöä olla vielä. Öljy ja oija. Kaikenlaista on tää ja huominen oikeastaan aikaa. Ja keskiviikkoon se pitääkin jo pakata ja
Torstai-aamusti varhain suunnaksi Pesämäki. Noin, sinne holahti laatikko niinku itsestään. Ei tuottanut edes ongelmia. Ei se holahtaa niinku itsestään. Se on jo, kun näitä kirjoitetaan ylös, kun tehty niin pirun leviä noista kartanin tunnelehteen aluista tonne, että on jalat melkein nahtaalla, mutta tässä se olisi kyllä perkeleen kätevä tämän puoleen, että laatikon saisi niinku suoraan pistää paikalle, jos vaan ettei sitä tarvitse pujottaa tonne 13 eri suuntaan käännelle välillä. Siellä. Ruuvataan. Kyllä. Kyllä se siitä etenee vauhdilla. Perhana nuoriso romujen takia mun pyhä paitakin repesi hihasta. Saatana sen. Joo, ei siinä enää paljon. Laatikko on jo melkein paikallaan. Sitten ruvetaan sääteleen hammastankoja ja pistään kartaaneita kiinni sun muuta juttua. Sitten suunnaksi Pesämäki.